tässä ei ole kyse mistään aistiharhasta. Kuulostaa tosi epäilyttävältä, mutta täytyyhän tällä olla joku selitys. Ja musta tuntuu, että mä en uskalla kääntyä, katsoa sitä. Olen mä ollut stressitilanteissa aikaisemminkin. Se on vähän niin kuin tulee taikatemppu tai muuta, kun oli kuin levitointa ja muuta. Niin sehän pystyy selvittämään, se on temppuja. Tein kaikenlaisia havaintoja, joiden mukaan tämä piti olla se, tämä reaalimaailma, jossa eletään. Eikä unta. Se yhtäkkiä loppuu, ja siinä ei ole mitään logiikkaa. Niin sitähän totta kai siitä tulee se niin kuin sama kysymys, mitä sä kysyit, että onko mä kunnossa. En ole hullu. Itsen ja maailman välissä ei ole mitään niin kuin kalvoa, joka värjäisi. Se on sinne.